Tuossa Susannan puheenvuorossa tuli kyllä mun näkökulmasta niin laaja-alaisesti painavaa asiaa, että voin kyllä allekirjoittaa ihan kaiken. Ja myös paljon semmoisia asioita, joita mä itse niin kuin omassa työssäni puheterapeuttina korostan aina, kun me ollaan meidän puhevammaisten asiakkaiden kanssa tekemisissä. Ja tässä tulee myös vähän samoja asioita, mutta se ei varmaan haittaa. Mutta mennään sitten myös tuohon konkreettiseen puoleen aika nopeasti, mitä te sitten pääsette kyllä iltapäivällä sitten ihan käytännössä tekemään. Että tekemällä oppii. Et ihan kaikkea, koko maailmaa me ei saada nyt haltuun tämän päivän aikana, mutta kyllä nyt kumminkin ainakin tuntumaan erilaisiin asioihin. Ja tosiaan kysykää, kommentoikaa aina, kun siltä tuntuu. Joo, mä tosiaan jouduin hieman puuttumaan asiaan, kun mä näin sen vaihtoehtoiset kommunikointikeinot siinä otsikossa, niin joo, vanha puheterapeutti täti heräsi siinä kohdassa ja totesi, että tämä on semmoinen termi, mitä ei enää nykypäivänä pitäisi käyttää. Mä en tiedä, kuinka paljon te törmäätte siihen, tai toivottavasti ainakaan ette itse käytä. Että se oli niitä semmoisia alkuaikojen, silloin kun näistä vähän voimallisemmin tai niin kuin monipuolisemmin ruvettiin puhumaan näistä puhetta tukevista kommunikointikeinoista. Mähän olen itse siis vanha käpy, eli mä olen tuossa 80-luvun puolessa välissä aloittanut urani, tehnyt kutakuinkin koko urani kehitysvammasektorilla. Ensin Pääjärven kuntayhtymässä, tai oikeastaan silloin se oli Ronnin keskuslaitos, ja sitten siitä eteenpäin Etelä-Hämeen erityishuoltopiirin kuntayhtymä. Mä olin vähän aikaa kehitysvammaliitossakin töissä, semmoisessa vaikeavammaisten apuvälineprojektissa. Ja sitten vähän ennen sitä oli perustettu kehitysvammaneuvoloita. Sitten kun mä tulin kehitysvammaliitosta takaisin, niin ne oli lopetettu. Oltiin siinä vaiheessa sitten jo Pääjärven kuntayhtymää ja sitten siitä jonkin aikaa eteenpäin, niin sitten Uudenmaan erityispalvelut ja Pääjärven kuntayhtymä yhdisty Etevä kuntayhtymäksi, eli tässä ollaan. Ollaan siirrytty aika paljon semmoisesta niin kuin hoidollisesta filosofiasta tähän yksilökeskeiseen filosofiaan. Et monenlaista on tässä nähnyt, ja olen aika iloinen tästä kehityksestä, mikä niin kuin missä nyt ollaan ja mitä kohti ollaan menossa koko ajan niin kuin enemmän siihen yksilökeskeisempään suuntaan. Ja tähän liittyy myös nämä vaihtoehtoiset kommunikointikeinot. Siitä mä muistan aikoinaan silloin 90-luvun alussa, niin siitä jo Kela ärähti, että mehän ei mitään vaihtoehtohoitoja korvata, että mitäs tämä tämmöinen oikein on. Ja se oli semmoinen, mikä sitten vähän niin kuin herättikin, että ai joo, että ehkä niin kuin pitäisi ottaa joku ajanmukaisempi termi käyttöön. Ja niitähän ollaan sitten kollektiivisestikin Suomessa mietitty ja päädytty sitten tähän englanninkielistä termiä tai englanninkielisestä termistä suoraan suomennettuun termiin puhetta tukevat ja korvaavat kommunikointikeinot. Ja myös sitten on siinä semmoinenkin asia, että jos ajattelee puhevammaista ihmistä, niin eihän nämä ole mitään vaihtoehtoja hänelle, vaan oikeastaan niin kuin ainut mahdollisuus. Et siinäkin mielessä se on ihan perusteltu muutos. Joo. Mutta jotta totuus ei unohtuisi tässäkään, niin kuin tuossa on tuo kohtaamisia ja keinoja, niin mä aion muutaman sanan puhua myös tästä vuorovaikutuksesta, koska se on perusta kaikelle. Ja rakas kollegani ja ystäväni ja opettajani Kaisa Launonen on sanonut, että elämän tarkoitus on vuorovaikutus, ja jos se on jotain muuta, niin sekin toteutuu vuorovaikutuksen kautta. Ja tuossa nyt Susannan osuudessa tuli aika hyvin tätä, niin kuin, että minkälaisia elementtejä siinä vuorovaikutuksessa kaikkinensa on. Että niistä mä en nyt kovinkaan paljon enää käy läpi. Että se on asiana hyvin yksinkertainen, jokapäiväinen, meille itsestään selvä, mutta silloin kun siinä vuorovaikutuksessa on jotain erilaista, tai enemmän tai vähemmän erilaista, tai jos se on peräti poikkeavaa niin kuin tästä meidän puhuvien totutusta vuorovaikutuksesta, niin silloin meidän pitää niin kuin tutkia sitä tarkemmin. Ja silloin me tarvitaan niitä eri käsitteitä ja niitä eri vuorovaikutuksen tavallaan niin kuin elementtejä, että mitä me tutkaillaan.
Ja mitä vaikeavammaisemmasta ihmisestä on kyse, niin sitä oikeastaan herkemmin mennään sit siihen esimerkiksi tämmöiseen videopohjaiseen arviointiin ja analysointiin, koska me ollaan ihmisiä, jos me ollaan vuorovaikutuksessa jonkun kanssa, ei me keretä niitä kaikkia tsekkilistan kohtia käymään läpi, että toimin näin, toimin näin, toimin näin, ja millä tavalla toi toinen ihminen toimii, niin me ehkä keretään niin kuin yhteen tai kahteen asiaan kiinnittää kerralla huomiota. Mutta sitten me voidaan videolta katsoa, että mitä tapahtui. Oliko siinä hyvää vuorovaikutusta, oliko meillä hauskaa ja mitä se asiakas teki ja mitä minä itse tein. Ja niin kuin Susannakin sanoi, että me voidaan muuttaa itseemme, mutta me ei kauheasti voida muuttaa sitä toista ihmistä. Mutta joo, sen verran, niin kuin sanottu, niin tämä on meille helppo asia tai sellainen, johon me ei kauheasti kiinnitetä huomiota. Ja me tiedetään oikein hyvin, minkälaista on onnistunut vuorovaikutus. Se on kaikkea näitä. Ja sitten me ihan yhtä hyvin me tiedetään, että minkälaista se on se vuorovaikutus silloin, kun se ei mene hyvin. Silloin, kun joku jää niin kuin kaihertaan mieltä. Tai se on stressaava, niin kuin tuossa tuli myös esille, että se voi olla sekä meille että monille meidän asiakkaille syystä tai toisesta hyvinkin stressaava tilanne. Ja mä olen nyt alleviivannut tuolta tuommoisen sanan kuin merkityksellinen. Ja se on semmoinen, mihin mä oikeastaan, niin kun, se on mulla ihan semmoista jokapäiväistä leipää, että silloin kun vuorovaikutukseen kiinnitetään huomio, niin yksi asia, mitä mä niin kun tähdennän, on se, että ymmärtääkö se ihminen, mistä tässä tilanteessa on kyse. Mä en tarkoita nyt välttämättä sitä, että et ymmärtääkö hän puhetta, ymmärtääkö hän puhuttua kieltä ja mikä on hänen niin kuin kognitiivinen tasonsa ja niin edelleen, vaan että onko se tilanne sinällään hänelle merkityksellinen, ymmärtääks hän sen. Ja silloin kun tilanne on merkityksellinen, se on myös turvallinen ja se on silloin myös niin kuin sellaista, sanoisiko elämyksellistä ja palkitsevaa. Ja silloin mahdollista siitä vuorovaikutustilanteesta tulla silloin sellainen myönteinen kokemus. Mutta tuo merkityksellisyys on aika semmoinen tärkeä asia. Ja sitten kun näitä asioita ollaan pohdittu noiden esimerkiksi meidän yksikköjen ihmisten kanssa, mua vähän jännittää tämä, kun te olette kaikki sosiaalityön ammattilaisia, ja mä olen tottunut sit enemmän niin kuin olemaan siinä ihan niin kuin käytännön tasolla ja arjessa niin kuin tai on tottunut miettimään niitä asioita, niin voi olla, että ihan kaikkiin asioihin en pysty teidän kohdalla vastaamaan, mutta joo, anyway. Mutta tämmöisiä asioita me niin kuin pohditaan sitten, niin kuin tämmöistä eettistä pohdintaa silloin, kun on kyse siitä, että on vaikeavammainen tai puhevammainen ihminen yhteisössä, että millä tavalla tämä yksilö, millä tavalla me kunnioitetaan yksilöä, tai millä tavalla me osoitetaan se, että me kunnioitetaan asukasta tai yksilöä ja hänen toimintatapaansa. Ja esimerkiksi sillä lailla, että kun ihmisellä voi olla hyvinkin omalaatuista toimintaa, niin siis meidän kannalta omalaatuista toimintaa, niin miten me niin kuin osoitetaan ymmärtävämme se, että se on kuitenkin hänelle niin kuin semmoista mielekästä. Esimerkiksi autistiset ihmiset, heillä voi olla monia sellaisia juttuja. Heidän kontaktin tai tapansa ottaa kontaktia voi olla hyvin poikkeava meihin nähden. He voi tulla haistelemaan esimerkiksi, mikä voi olla heille niin kuin tosi semmoinen tärkeä asia. Niin kaikkia tällaisia asioita, että miten se yksilön kunnioitus tulee esille siinä yhteisössä. Ja Susanna sanoi siihen myös hyvin semmoisen erittäin tärkeän asian tästä vuorovaikutuksesta, että asenne ratkaisee. Että jos meillä on se tahto siihen vuorovaikutukseen, niin me ollaan silloin jo aika pitkällä näissä asioissa. Ruvetaan vaan miettimään, että miten me sitä tahtoa me osoitetaan ja millä tavalla me saadaan sitä vuorovaikutustilannetta niin kuin toimivammaksi. Ja vuorovaikutuksessahan on kyse jakamisesta. Jotain yhteistä jaetaan. Se ei ole välttämättä niin kuin verbaalista viestiä tai sanallistettua kokemusta tai jotain muuta, vaan se voi olla ihan semmoinen yhteinen elämys, mutta jotain me jaetaan. Eli jos jotain
muistelette nyt tästä mun esityksestä, niin mä toivon, että te muistatte, että vuorovaikutus on jakamista. Ja kyse on paljolti siitä meidän tahdosta ottaa vastaan hyvinkin erilaisesti kommunikoiva henkilö. Keinoja opitaan aina. Joo, ja sitten toinen semmoinen asia, mitä pohditaan, tämän, miten me tämmöinen erilaisesti viestivä ja vuorovaikuttava henkilö, miten me osoitetaan, niin kuin se, että me kunnioitetaan hänen tapaansa, niin toinen on myös se, että miten me huolehditaan siitä, että se vuorovaikutustilanne on myös turvallinen. Ja monesti se tulee just sen merkityksellisyyden kautta, ennakoivuuden kautta, että ihminen tietää, että mitä tässä on tapahtumassa. Ja ihminen niin kuin ymmärtää sen, että toi ihminen on mua varten. Tai asiakas ymmärtää, että toi toinen kommunikaatiokumppani on häntä varten ja kiinnostunut hänestä. Minkälaista mielihyvää tämä ihminen saa kokea? Näitä me pohditaan monesti yhteisöissä. Mielihyvä on meille aika tärkeä asia. Ja sitten tämä liittyy nyt myös tähän tämmöiseen omaan historiaan, kun on nähnyt monenlaisia vaiheita tai tässä kehitysvammahuollossa, niin millä tavalla tämä meidän oman yhteisön tai organisaation tämmöinen, miten se nyt sanoisi, tämmöinen filosofia tai se oikeastaan kulttuuri, vuorovaikutuskulttuuri, miten se näkyy siinä meidän yhteisössä? Ja miten tämä ihminen ymmärtää sen meidän vuorovaikutuskulttuuri? Mä oon nähnyt sitä aikaa, kun olennaista on ollut se, että ne liinavaatekaapit on järjestyksessä ja kun on yhteinen kahvihetki, niin henkilökunta juo ensin ja sitten tulee vasta asukkaat ja kaikkea tällaista, niin onneksi se ei enää sitä ole, mutta että kun on, se on ihan selvää, että meillä eri yhteisöillä on erilaiset kulttuurit olemassa ja eri organisaatioilla, niin miten tämä yksilön kommunikointitarpeet, vuorovaikutustarpeet ja se oman olemassaolonsa erilaiset tarpeet, miten ne tulee siellä yhteisössä huomioitua. Tämmöisiä pohditaan aina. Joo. Ja vielä mennään nopsasti nämä, koska nämä olivat nyt aika paljon samankaltaisia asioita kuin mitä tuli tuossa Susannan puheenvuorossa. Sen verran vaan näistä tästä kommunikointikumppanuudesta, että on se oikeastaan nykypäivänä niin kuin mikä menetelmä hyvänsä. Meillä on erilaisia hankkeita ollut vuorovaikutukseen ja kommunikointiin ja me tehdään töitä erilaisilla välineillä, muun muassa sitä videoa käytetään, kun analysoidaan vuorovaikutusta. Ja Papunetissa niitä on niin kuin koottunakin näitä erilaisia videoanalyysimalleja muun muassa. Niin yhteistä näille on se, että tämä taustaraami, filosofia on aika samankaltainen. Et meillä on Pääjärvellä aikoinaan ja vielä nyt Etevankin aikana, niin me ollaan tehty, meillä on ollut tai on edelleenkin semmoinen aistimonivammaisten palveluihin ja kuntoutukseen keskittyvä työryhmä, missä on sitten eri alan ihmisiä. Meillä on myös aistimonivammaisten kuntoutusohjaaja ja siinä me ollaan kehitetty vuosien saatossa aika paljonkin näitä meidän toimintamallia, niin ne on hyvin samankaltaisia kuin esimerkiksi sitten tämä OIVA-hankkeen myötä tullut tämä LOVIT-malli, mikä oli äsken esillä. Ihan samankaltaisia asioita me tutkaillaan siitä vuorovaikutuksesta. Ja muistan eräiden tanskalaisten kouluttajien semmoisen hyvän selkeän opin, että mitä me voidaan nyt sitten tehdä tässä tilanteessa, kun me ollaan sen asukkaan kanssa tai asiakkaan kanssa. Niin se sanoi se kouluttaja, että mitä tahansa voi tehdä, kunhan se ei häiritse sitä vuorovaikutusta. Et monesti se voi olla niin, että jos me otetaan niitä kuvia siihen tilanteeseen, nämä on hyvin yksilöllisiä kaikki, mutta voi olla niin, että jos otetaan kuvia tai jos me ruvetaan puhumaan kauheasti tai viittomaan kauheasti, niin se voi olla, että sitten se tavallaan se vuorovaikutus katkee. Voi käydä niin. Tietenkin monesti käy niin, että se myös vahvistuu, mutta että se vitsi tai se pointti on se, että voidaan tehdä ja voidaan kokeilla mitä vaan, kunhan se vuorovaikutus ei häiriinny. Ja aikoinaan, kun olen opetellut näitä
tilanteiden analysointia, niin oikeastaan se yksi juttu on se, mihin kiinnitetään huomiota, niin on se, että minkälaista vuorovaikutusta on. Että onko siinä hauskaa? Onko näillä osapuolilla mukavaa keskenään? Ja tapahtuuko siinä sitä hyvää vuorovaikutusta? Ja sitten se toinen kysymys on se, että minkälaisia mahdollisia merkkejä tai ilmauksia tältä ihmiseltä tulee? Onko siellä joku pieni kädennosto, mikä mahdollisesti tarkoittaa jotakin? Ja jos ja kun näitä aloitteita tai näitä merkkejä sieltä tulee, niin huomaako se kommunikointikumppani ne aloitteet, ne merkit? Ja jos huomaa, niin mitä se tekee? Eli sitten ruvetaan, ensin mietitään, että onko sitä vuorovaikutusta, ja sitten vasta ruvetaan miettimään, että mitä ilmaisuja siellä on. Joo. Okei, tämä oli mun lyhyt alustus lempiaiheestani vuorovaikutus, mutta siitä tuli nyt jo niin paljon, että mutta älkää ikinä unohtako sitä, koska mä myös törmään paljolti siihen, että voisitko sä nyt tehdä niitä kuvia tai pitäisikö sillä nyt hommata joku kansio, että me saadaan nämä jutut nyt niin kuin toimiviksi. Ja oikeastaan aina joutuu niin kuin menemään muutaman askeleen taaksepäin ja niin kuin katsomaan sitä, että no miten tämä vuorovaikutus nyt sitten toimii ja minkälaisia taitoja tällä ihmisellä on, minkälaisessa yhteisössä hän on, miten hänet kohdataan siinä vuorovaikutuksessa ja kaikkea tällaista. Ja sitten ruvetaan miettimään niitä keinoja. Eli me ei voida mennä takapuoli edellä puuhun, eikä olemassa mitään sellaisia niin kuin nopeita keinoja, ratkaisuja. Itse asiassa joskus niitä saattaa löytyä aika nopeasti, mutta että silloin kun on kyse niin kuin haasteellisesta vuorovaikutuksesta esimerkiksi, niin kyllä meidän täytyy niin kuin malttaa mielemme. Tuosta vuorovaikutuskumppanuudesta vielä sen verran, että se kannattaa pitää myös mielessä, että kun me ollaan puhuvia ihmisiä, meillä on taipumus myös täyttää se vuorovaikutustilanne sillä omalla puheella. Ja kun olen joutunut analysoimaan itseäni videolta, niin tämä on se, mihin niin kuin on heti kiinnitetty huomio, että vähän niin kuin voisi vähentää sitä puhetta siinä. Ja sitten toinen on se, että pikkusen hitaammalla tempolla. Nämä on ehkä semmoisia, mihin myös olen huomannut, että muut puhuvat ihmiset sortuu, että me tupataan täyttämään tila, tyhjä tila tai hiljainen tila, me tupataan etenemään liian nopeasti. Joo. Mutta kaiken kaikkiaan niin mä olen myös sitä mieltä, että tai kokemus on osoittanut sen, että ne ihmiset, jotka tällä alalla on tai jotka tälle alalle on hakeutunut, niin kyllä heidän valmiutensa on niin kuin aika hyvät tämmöiseen hyvään tasapainoiseen vuorovaikutukseen, että tietenkin kaikkea ei huomaa itse, että mitä siinä vuorovaikutuksessa tapahtuu, mutta että kaiken kaikkiaan niin kuin sanoisin niin, että siihen omaan intuitioon pitää luottaa, että vaikka me nyt kuinka kannattaa sieltä Papunetista opiskella näitä vuorovaikutusasioita ja tutkia intensiivistä vuorovaikutusta ja HYP-mallia ja kaikkea hyviä teorioita. Aina kannattaa lukea. Mutta sitten kun me ollaan siinä tilanteessa, niin sitten niin kun annetaan mennä. Et luotetaan siihen, että kyllä meillä on hyvää tahtoa olemassa, niin kyllä aina pärjätään. Jollakin tavalla. Ja sitten kun tulee niitä kysymyksiä mieleen, niin sitten ruvetaan miettimään, että no mites tästä nyt sitten eteenpäin. Joo, mutta ruvetaan pikkuhiljaa menee sitten näihin keinoihin. Tuleeko teille mieleen jotain vielä? Tämä on helposti hyvin itsestäänselvä asia, mutta joka tapauksessa niihin aina palataan sitten niin kuin ihan käytännön työssäkin, että mites tämä nyt sitten menee. Joo. Eteenpäin. Eli tässä on nyt tuo terminologia puoli. Joo, ruotsiksi tämä lyhennetään AKK. Alternativo kompletterande, joo, kommunikation, joo, joku sellainen. En ole koskaan joutunut käyttämään, mutta tiedän, että AKK se lyhennetään.
Joo. Eli käytetään puhutun kielen täydentämiseksi, tukemiseksi tai korvaamiseksi. Ja toi kolmas pallukka on se, johon aika paljon myös joutuu kiinnittämään huomioon. Että kun se saisi se ihminen jonkun kommunikointikeinon niistä kuvista, on se toive. Ja tietenkin varmasti se on se pidemmän tähtäimen tavoite se, mutta et aika paljon mä edelleenkin, tai siis koko ajan niin kun joutuu kohtaamaan myös sitä, että et ihmiset ei ole ehkä varautunut siihen, kuinka paljon se kumminkin vaatii myös meiltä puhuvilta kommunikointikumppaneilta. Että se ei käy ihan niin kuin tosta vaan, että ne kuvat niin kuin otetaan ja sitten ajatellaan, että no nyt se ihminen sitten rupeaa ilmaisemaan näillä. Vaan että kyllä se vaatii aika paljon meiltä sitten myös sitä sellaista mallittamista, osallistumista. Ja meidän pitää myös niin ikään kuin, tai pitääkin osata se heidän tapansa käyttää niitä kuvia. Tai oikeastaan sekä heidän tapansa käyttää kuvia tai viittomia, niin myös sit se väline, jos heille on joku esimerkiksi kansio tai joku tablettimuotoinen kommunikointisovellus hankittu, niin kyllä meidän ainakin jollakin tavalla pitää osata se. Joo. Ja tosiaan toi ymmärtämisen tukeminen on sellainen, minkä huomaa ihan koko ajan. Ja silloin, kun me viitotaan tai käytetään kuvia, niin silloinhan me myös hidastetaan sitä omaa kommunikointitempoamme. Eli tässä tulee nyt sitten se, että jos me ollaan pelkän puheen varassa, niin me niin kuin puhutaan enemmän tai vähemmän nopeasti, viesti menee nopeasti ohi, eikä siitä jää mitään jälkeä tähän ilmaan tai tähän ympäristöön, mutta siitä kuvasta jää. Tai siitä, ja siitä se viittomakin menee aika nopeasti ohi, mutta se on kumminkin semmoinen myös, että mikä visualisoi sitä meidän kuulonvarasta puhetta. Joo. Nämä puhetta tukevat ja korvaavat keinot, ne noin niin kuin hyvin, hyvin karkeasti jaotellaan kahteen osaan. Tämä on varmaan teille tuttua, että on tämmöiset elepohjaiset viestintäkeinot, eli kommunikointikeinot, ja sitten on erilaiset graafiset keinot. Ja oikeastaan niiden graafisten keinojen, eli erilaisten kuvallisten systeemien lisäksi, niin käytetään tietenkin vielä esineitä. Esineitä monesti käytetään aika paljon kuvan kaltaisesti, mutta ne on kumminkin konkretiatasoltaan aika paljon helpompia tietenkin. Joo. Mutta niin, katsotaan ensin näitä viittomia pikkusen. Ketkä teistä osaa viittoa? Vääriä vastauksia. Kaikki osaa viittoa. Joo, tämä oli nyt vähän tämmöinen kompa, mutta joo, että tämä on se vanha vitsi tai vanha juttu, että vaikka olisi ikinä mitään viittomakursseja käynyt, niin jokaisella meistä on se noin 100 viittomaa olemassa. Ja se johtuu siitä, että monet näistä viittomista on niin semmoisia elepohjaisia tai oikeastaan niin kuin se toiminta määrittelee, että kuinka sen asian viitotaan. Mites viitotaan hampaidenharjaus? Todi. Entäs hiusten kampaaminen? Joo, ei se tämän kummallisempaa. Kasvojen pesu? Joo, kuis te ajasitte autoa? Joo, hyvä. Sitten otetaan vähän vaikeampi. Mites housut viitotaan? Näin vaan. Joo. Joo, hyvä. Kyllä te nyt ainakin 10 osaatte. Se tuli tossa jo. Joo. Eli paljon tämmöisen niin kuin pantomiimin kautta. Ja se on ihan sallittua. Ja tosiaan varsinkin kun on kyse tukiviittomisesta, mikä on se mitä minä osaan. Mä en ole viittomakielen asiantuntija. Viittomakieli on kuurojen äidinkieli ja siinä on oma rakenteensa ja omat juttuunsa. Ja siinä on hyvin tarkkaa se, että erilaiset käsimuodot ja ne paikat, missä viitotaan, että ne on ei nyt ihan millin tarkkoja, mutta kumminkin hyvin tarkkoja. Että tukiviittominen on sitten sitä, että
että kun niitä käytetään puheen tukena yleensä kuulevien tavalla, tai enemmän tai vähemmän kuulevien asiakkaiden kanssa, niin siinä on aina se puhe tukena. Ja se ei ole sillä lailla koskaan millin tarkkaa, että jos joku viittoo auton tällä tavalla, joku viittoo sen tällä tavalla, niin ei silloin se sallittakoon. Se on kuitenkin tilanteessa hyvin ymmärrettävissä oleva viesti. Ja mä aina sanonkin, että parempi niin, että näytätte jotakin viittomaa tai jotakin elettä, kun jätätte kokonaan niin kuin ne kädet pois. Et ei se pahasti voi mennä pieleen kuitenkaan. Iltapäivällä vähän opetellaan niitä lisää. Tuossa on vielä mainittu tuo viitottu suomen kieli, niin se on myös vähän semmoinen oma juttuunsa, että siinä niin kuin joka sana käännetään viittomaksi ihan puhutun kielen, suomen kielen mukaisessa järjestyksessä, mutta sitten tässä tukiviittomisessa, niin siinä viitotaan vaan ne tärkeimmät asiat. Et jos puhutaan, että tulisiksä mun kanssa, lähdetään autolla ajelemaan, niin ei siinä sen enempää tarvi. Joo, ja yleensä ei jätetä puhetta pois. Mun uralla on ollut jokunen tapaus, että on todettu, että se ihminen kiinnittää paremmin huomioon siihen viittomaan, kun siinä ei ole ainakaan kovin paljon sitä puhetta. Mutta se on ollut sitten semmoinen niin kuin vähän välivaihe, ja kyse on ollut sitten, siinä on ollut vähän muitakin pulmia, mutta et kyllä noin pääsääntöisesti niin yleensä puhutaan myös se asia. Ja tosiaan viitotaan se, mitä osataan. Jos ei muista jotakin, niin ei se ole niin vaarallista. Joo. Tässä vaiheessa voisin oikeastaan mainita sen papun, että mulla on nyt hirveän vähän mitään semmoista erityisempää viittomamateriaalia mukana, paitsi se, mitä me käytetään sitten iltapäivällä. Niissä työpajoissa. Mutta niin kaiken kaikkiaan niin sieltä Papunetista löytyy aika hyvää materiaalia. Ja nykypäivänä, kun on olemassa erilaisia videoklippejä tuolla netissä, niin sieltä myös pystyy, ettei ole pelkästään sen kuvan varassa. Et niin kuin tuostakin näkee, niin sitä voi olla aika vaikea tulkita tätä kengät viittomaa. Siellä menee jotain nuolia, mutta mitä ne tarkoittaa? Mutta ne on monesti sitten nämä piirretyt kuvat tai kuvat, viittomakuvat ylipäätään, ne on vähän semmoisia niin kuin muistukkeita siitä, että jos toivottavasti joku on näyttänyt mallia joskus siitä viittomasta, niin se muistaa, että ai joo, se oli jotenkin tälleen, oli ne kädet ja kopauteltiin niitä käsiä sitten yhteen. Mutta että videolta tietenkin pystyy näkemään sit paljon paremmin. Ja sitä matskua onneksi on olemassa myös. Ja sitten on kaikenlaisia, että miten ihmiset on näitä opetellut. Kaikkia, että opetellaan yksi viittoma viikossa, niin sitten on vuodessa jo tulee 52 viittomaa. Että. Ja monesti tässä on se, mitä niinku perheiden kanssa esimerkiksi on paljon paljon ollut tekemisissä, niin kun opetellaan näitä viittomia esimerkiksi Down-lapsen kanssa. Sehän on aika sellainen tyypillinen nykypäivän tapa tukea. Down-lapsen kielen kehitystä ja kommunikoinnin kehitystä on käyttää näitä tukiviittomia. Ja se on semmoinen, mikä niin kuin perheille viestitellään nyt kutakuinkin aika automaattisesti, että kannattaa niin kuin ruveta käyttämään näitä viittomia aika varhain siinä oman puheen ohessa pikkuhiljaa. Niin oikeastaan kaikilla on se kynnys siihen, että kyllä me periaatteessa tiedetään, että miten ne viitotaan, miten se auto viitotaan, tai miten leikkiä viitotaan, tai miten se nalle viitotaan, tai nukkuminen, tai ja niin edelleen, mutta ei niitä vaan tule käytettyä. Mutta sitten kun sen kynnyksen yli on päässyt, että rupeaa käyttämään vaikka ihan muutamaa viittomaa, niin sitten se rupeaa meneen aika huomaamattaan, että sitä tuleekin käytettyä niitä viittomia sit siinä samalla, kun puuhaillaan tai tehdään tai jutellaan. Ja jos niitä on vähän siinä mukana, niin se on aina parempi kuin ei yhtään. Joo. Me tullaan tuossa iltapäivällä, kun meillä on kolme semmoista työpistettä siinä, puhun niistä sitten vähän tarkemmin, niin tuutte tosiaan vähän harjoittelemaan myös viittomista. Sitten on vähän muuta puuhaa myös siinä. Mutta tässä nyt tämän seuraavan noin puolen tunnin aikana, niin näiden viittomien lisäksi, niin näistä AAC-jutuista, niin
tai puhetta tukevista ja korvaavista keinoista, niin keskitytään pikkusen näihin kuviin. Koska tämä on, niin kuin sanottu, niin esineitä voidaan käyttää myös, ja silloin kun ihmiselle esimerkiksi kuvat syystä tai toisesta ei hahmotu, niin käytetään monesti esineitä. Ne on paljolti mun kokemuksen mukaan semmoisessa vähän niin kuin signaalikäytössä tai ennakoivassa käytössä, että kun ollaan menossa syömään, niin otetaan se lusikka, tunnustellaan sitä. Tämä tarkoittaa sitä, että seuraavaksi on sitten ollaan menossa syömään. Eli tavallaan käytetään niitä aika samankaltaisesti kuin kuvia, mutta en roudannut nyt sen enempää niitä esineitä mukana. Ja nehän on sellaisia, mitkä kanssa niin kuin mietitään aina yhteisöjen kanssa että, ja asiakaskohtaisesti, että mitkä esineet voisi tarkoittaa niitä tiettyjä toimintoja. Ja kyllä mä olen yleensä sit sanonut sitä, että jos joku esine on symbolikäytössä, niin se on sitten siinä symbolikäytössä, että sitä ei käytetä niin kuin virikemateriaalina, vaan että se on niissä tavallaan niin kuin niissä viestintätilanteissa. Se on ehkä sillä lailla helpompi ja myös ehkä semmoinen, mistä tulee sitten helpommin semmoinen merkityksellinen asiakkaalle. Joo, kuvia käytetään tosiaan hyvin monella tavalla. Ja erilaisten yhteisöjen, koulujen, päiväkotien, meidän omien asumisyksiköiden arjessa nämä on enemmän tai vähemmän tämmöisessä niin kuin, ohjauksen tukena sellaisessa käytössä. Tarkoitan siis sitä, että kuvilla esimerkiksi kuvitetaan päiväjärjestys, mitä päivän aikana tehdään. Kuvilla ennakoidaan, mitä ollaan menossa tekemään. Kuvilla ehkä ennakoidaan, mitä tapahtuu myös sit sen toiminnan jälkeen. Et nämä on semmoisia hyvin tyypillisiä monesti, että meillä voi olla niin kun asiakkaan kanssa yhdessä tehtyä päiväohjelmaa, ja siellä on erilaisia valintatilanteita sitten ihmiselle, että mitä voi eri tilanteissa tehdä. Joka kohdassaan se valinta ei onnistu, koska elämä nyt on sellaista, että aina ei voi valita, että mitä esimerkiksi tulee ruuaksi tai että nukkumaankin pitää mennä illalla ja kaikkea sellaista. Mutta sitten kun niitä valintatilanteita on, niin sitten niitä myös tarjotaan. Ja tavallaan niin kun opetellaan asiakkaiden kanssa myös siihen, että hänellä on mahdollisuus valita. Mutta tämmöistä niin kun ensin sitten ohjausta, että ensin ollaan tabletilla, sitten puhalletaan saippuakuplia. Tämä on hyvin semmoinen tyypillinen, että siitä tavallaan voidaan irrottaa sit siitä päiväjärjestyksestä tai päiväohjelmastakin sitten, että se ikään kuin ennakoituu ja konkretisoituu se, että mitä tapahtuu ja mitä tapahtuu seuraavaksi. Ja tämä on itse asiassa monesti semmoisilla, kun meillä on tuolla Lahden Kepsyssä, niin on tämä lasten ja nuorten yksikkö. Ja siellä on siis myös muita kuin kehitysvammaisia lapsia ja nuoria. Siellä voi olla, tai on enemmän tai vähemmän tämmöisiä kehitysvamma- tai neuropsykiatrisia lapsia ja nuoria, voi olla tarkkaavuushäiriö, voi olla autismin kirjo ja kielellistä erityisvaikeutta ja niin edelleen. Ja tämä ei oikeastaan niin kuin, tämä ei välttämättä riipu siitä kehitysvamman asteesta, että millä tavalla näitä kuvia käytetään ohjauksessa. Et esimerkiksi tuommoista yksinkertaista ensin sitten ohjausta voidaan käyttää aika, sanoisinko aika fiksujenkin lasten ja nuorten kanssa, että jos vaan vaikuttaa siltä, että se heidän tilanteensa on niin jotenkin monimutkainen tai kaoottinen, niin se, mihin me pyritään siinä jo aika jakson alkuvaiheessa, on se, että me niin kuin yksinkertaistetaan ja konkretisoidaan ja helpotetaan sitä semmoista mahdollista stressiä, mitä tähän niin kuin päivän kulkuun ja erilaisiin vuorovaikutustilanteisiin liittyy. Että se monesti ihan lukevatkin lapset niin kun ottaa tosi mielellään vastaan sen kuvitetun päiväjärjestyksen. Että he on itse niin kun saattanut valita sen, että ensin on voi olla, että me kirjoitetaan se, että mitä päivän mittaan tapahtuu. Ja sitten kun otetaan siihen vähän kuvia mukaan, niin saattaa olla, että he niin kun toteavat, että kyllä he haluavat mieluummin näitä kuvia. Että ne jää vaan paremmin mieleen ja sitten se on konkreettisempi, merkityksellisempi ja turvallisempi. Joo. Eli tämmöisessä niin kuin ohjauksen tukena käytetään tosi paljon. Ja siinähän käytetään myös sit, niin kuin voidaan piirtää.
että jos ei ole valmiita kuvia, niin mä muun muassa saatan piirtää, että mitä me jonkun tapaamisen aikana ensin tehdään tätä, tai tehdään tämmöinen asia, tämmöinen asia, tämmöinen asia, sitten vaikka tämä ihminen itse voi, että missä järjestyksessä, että aloitetaanko tästä vai katsotaanko toi kirja ensin vai mitä. Ja mähän en siis osaa piirtää, mutta niin ne toimii siinä tilanteessa niin kuin yllättävän hyvin ne mun sutut. Et jos mulla on joku peli, missä on jotain kaloja esimerkiksi, niin kyllä mä sen kalahahmon siihen saa laitettua. Että, ja sitten kun vielä kirjoittaa siihen sen kalapeli, niin kyllä se toimii. Kyllä se tuppaa jäämään ihan aika vaikein vammaisillekin. Tai siis sanoisiko esimerkiksi jollekin autisteille, niin toimii tosi hyvin. Ne voi olla itse tosi tarkkoja piirtäjiä, mutta kun se on siinä tilanteessa yhdessä piirretty, heidän tarkkaavuutensa on suuntautunut siihen, että mä piirrän ja se merkitsee tätä asiaa, niin kyllä se siinä toimii. Uskokaa vaan. Joo, ja erityisesti sitten noissa haastavissa tilanteissa, niin on sitten... Eikä aina nyt niin haastavissakaan, vaan semmoisissa, kun ollaan vaikka ennakoimassa jotakin, mennään kauppareissulle tai tosiaan, että on sitten ollut joku pieni konflikti, että on tullut tönästyä jotain toista lasta ja nuorta, niin sitten niitä on sekä ennakoivasti erilaisia juttuja voidaan piirtää, taikka sitten tosiaan jälkikäteen, kun mietitään, että mitä siinä tilanteessa oikeastaan tapahtukaan, niin sitten voidaan piirtää, että tämmöistä ja tämmöistä tapahtuu ja tuli paha mieli. Ja sitten samalla mietitään, että mitäs tässä voisi toimia, että olisi niin kuin parempi mieli, että piirretään myös se hyvä vaihtoehto. Mutta siis kuviahan on saatavilla. Nämä on nyt tässä... kuvaesimerkissä, niin aika paljon nyt näitä niin sanottuja PCS-kuvia, jotka saa sieltä Boardmaker-ohjelman kautta, mutta että myös Papunetissähän on ihan erittäin hyvä semmoinen kuvatyökalu. Onko se teille tuttu? On, osalle on, joo. Ja huomaan, että suurimmalle osalle. Ja sitten kun siellä on myös tämmöistä valmistamatskua, mitä me ollaan ainakin niin kuin tulostettu itsellemme, esimerkiksi tämmöinen asioimiskansio, tai tämä on nyt asioimiskansion nimellä, voi tämä tulostaa muussakin muodossa, mutta täällä on ihan aihepiireittäin kuvia erilaisista tilanteista. Esimerkiksi lääkärikäyntiä ja ruokkia, jos tarvii ruuista valikoida, tai siis jos on ruokailuun liittyviä asioita, yhteiskuntaa ja niin edelleen. Mä laitan tämän vaikka kiertään. Tämä on nimittäin semmoinen, kun meillä on noita aikuisneurologisia asiakkaita ollut myös jonkin verran, niin melkein noita on sitten niin kuin tulostanut ja tarjonnut ihan sellaisenaan. Ja monet on ottanutkin niitä sitten aika hyvin omakseen, että toi on ollut semmoinen niin kuin heille helposti hahmottuva materiaali. Mutta mennään noihin isompiin matskuihin kohta. No siinä on vielä, että minkä takia niitä kuvia on hyvä käyttää. Ja tuossa nyt oikeastaan tulikin jo tuosta aika... ajan hallintaan liittyvästä jäsentämisestä. Sitten erilaisia niin kuin toiminnanohjaus tarkoitukseen niin voidaan kuvittaa. Tämä on varmaan semmoista tuttua ja tarkkaavuuden keskittymisen tueksi. Joo. Kaiken kaikkiaan niin kuin mä en nyt mitään hirveän isoa maailmaa tänne raahannut, mutta niin kaiken kaikkiaan niin tämä kuvien käyttöideat, niin se on mun näkemyksen mukaan ainakin ihan semmoinen pohjaton juttu, että koko ajan tulee, että ai joo, että tolleekin voi käyttää ja tommosiakin juttuja voi tehdä. Tuossa oli viimemmäksi justiinsa pakko näyttää, kun tämä on musta niin hieno, mihinköhän mä sen laitoin. Ei ole tuolla, tuolla. Meidän toimintaterapeutti löysi jostakin nettisivulta tämmöisen aika simppelin, vähän tämmöinen mobiilikuvasto. Täällä on, tämä ei ole nyt, korostan, että tämä ei ole nyt niin kuin mikään tämmöinen ikään kuin kommunikointikeino asiakkaalle, mutta että tämä on niin kuin hyvä pieni kuvasto tämmöiseen tunteiden ja oman käyttäytymisen säätelyyn ehkä. Toimii joillakin. Täällä on tämmöisiä vähän niin kuin punaisia tunteita, mitkä ei ole niin kauhean mukavia.
Et voi olla vihainen tai voi olla pelokas tai voi olla säikähtynyt, turhautunut ja niin edelleen. Ja sitten on keltaisia, keltaiset kuvat on tämmöisiä toimintoja. Ja tässä kuvastossa niin ne on sellaisia, mistä voisi ajatella, että ihminen voisi vaikka valita, että millä tavalla, mitkä on niitä toimintoja, joiden avulla hän voi rentoutua, jolloin sen mieli niin kuin tasaantuu. Ja sitten täällä on vielä näitä tämmöisiä vähän niin kuin myönteisiä tunteita. Ja sitten tässä on tämmöinen vähän niin kuin työtila tässä kansisivulla tai alkusivulla, että jos tuntuu esimerkiksi nyt jotenkin vaikka, että vaikka on väsynyt tai stressaantunut jotakin tai vastaavaa, niin mitä silloin tarvitsee? Onko se semmoinen, onko se esimerkiksi yksinolo, onko se hieronta, onko se omassa huoneessa olo? Vai mitä se on? Ja että minkälainen se olo on silloin, kun on rentoutunut. Ja tämä on ehkä semmoiseen, niin kuin, tämä ei toimi niin kuin siinä tilanteessa, niin kuin sanoit, että silloin kun on affekti päällä, niin ei siinä välttämättä kauheasti mitkään kuvat siinä hetkessä auta. Silloin voi nyrkki puhua tai tavarat voi lentää tai jotakin, mutta sitten niin kuin jälkeenpäin monien esimerkiksi autismikirjon ihmisten kanssa näitä voi funtsata, että miten sitä olonsa voisi helpottaa. Ja sitten kun ne on kuvilla, niin ne on jotenkin, ne on aina, jää paremmin mieleen ja ne ihmiset jotenkin tuntuu, että ne ottaa, se on tavallaan niin kuin heidän näkökulmastaan ehkä paremmin sovittu asia silloin, kun se on kuvilla. Yhteinen sopimus. Mä en tiedä. Kun se toi Keräsen Hanna tämän löysi jostain netistä. Tämä on varmaan jostain autismikirjon, veikkaisin, jostain joku ulkomaankielinen sivu. Kyllä näitä on varmaan verkot niin kuin pullollaan kaikenlaisia, mutta kun niitä ei kerkeä. Joo, voisi. Se on varmaan semmoinen, missä on niin kuin muutakin materiaalia. Sitten semmoinen sivusto, pakko mainostaa tässä Papunetin lisäksi. Papunetilla pärjää kyllä niin kuin elämässään todella, todella pitkälle, mutta semmoinen kuin Viitottu rakkaus. Se on yhden erityislapsen äidin ylläpitämä sivusto. Siellä on tosi paljon tämmöistä kuvallista materiaalia. Ja ennen kaikkea siellä on niin kuin ideoita siitä, että miten näitä kuvia voidaan soveltaa eri tilanteisiin. Esimerkiksi just tarkkaavuutta helpottamaan, muistamista helpottamaan. Ja tähän ei kannata niin kuin nyt tuijottaa, että monet näistä meidänkin materiaaleista on näitä PCS-iä, että mitä vaan voi käyttää edelleen, kunhan se ei häiritse sitä vuorovaikutusta ja kunhan ne on niin kuin ymmärrettäviä. Se, että PCS-iä käytetään paljon, ei tarkoita sitä, että ne olisi jotenkin helpompia tai ymmärrettäviä tai parempia. Niin ei, ne on vaan helposti saatavilla. Et siinä on ihan se yksinkertainen syy, että monestihan ne on itse asiassa, saattaa olla asiakkaalle aika epäselviäkin. Kyllä mä ainakin monesti suosittelen, että käyttäkää valokuvia, tutuista ihmisistä kuvia, tutuista asioista ja niin edelleen. Ja sitten monesti sieltä Papunetista löytyy paljon kivempiä tai selkeämpiä. Ja sitten voi olla, että PCSistä löytyy kivoja, mutta sekakäyttö on sallittua, niin kuin eräs kollegani sanoi, että kaikkea voi käyttää. Että jos näyttää siltä, että jossain kansiossa, asiakkaalla on kansio, joku hieno paksu kansio, ja siellä on niitä PCSiä pelkästään, niin olen kuullut ihan ammatti-ihmisen sanovan, että no eihän sinne voi niitä valokuvia laittaa, kun siellä on niitä PCSiä, niin se ei pidä paikkaansa. Se on vaan nyt kasattu niillä PCSillä, mutta kaikki on vaihdettavissa tai muutettavissa tai lisättävissä. Että se on se tärkeintä kuitenkin, että ne on ymmärrettäviä, että ne on merkityksellisiä. Niin kuin meidän kielellä sanotaan, että kuviin kiinnittyvät merkitykset, niin joo, mutta silloinhan itse asiassa ollaan aika pitkällä jo, kun merkitykset on kiinnittynyt kuviin, että sitten voidaankin miettiä jo sitä, että millä eri tavoilla niitä kuvia voidaan käyttää. Monestihan se pulma on se, että ne kuvat ei ole kauhean merkityksellisiä, että ne on vaan sitten niin kuin niitä on kiva viputtaa tai pureskella tai repiä tai jotain. Sitten taas ollaan niin kuin pienen pohtimisen äärellä. Joo, mutta noita työkaluja me käytetään Boardmakerin ja Papunetin kuvatyökaluja silloin, kun me näitä askarrellaan. Ja askartelemistahan tämä nyt tosi paljon on. Et ihan järjettömän paljon esimerkiksi tämä kuvat palvelusuunnittelun tukena. Niin tämä on yhden meidän AAC-ohjaajan Pulkkisen Pian
siinä kastehankkeessa askartelema. Tietenkin siinä oli hankkeessa oli paljon ihmisiä, jotka tämän oli mukana ideoimassa tätä, mutta et jonkun täytyy sitten tehdä se askartelutyö. Ei auta. Ja hei, mä voisin oikeastaan tästä, ruvetaan pikkusen käymään läpi tota keskustelumattoa vielä tarkemmin, mutta mä huomasin, että mulla oli täällä tämän kansion välissä tämmöinen kastehankkeen julkaisu, missä on tämmöinen esimerkki siitä kuvilla tuetusta palvelusuunnittelusta tai tilanteesta tai miten se on mennyt ja mihin se on päätynyt. Tässä on vielä tämä kuvallinen palvelusuunnitelma, niin mä laitan tämän kiertään, niin voitte tätäkin sitten vähän tutkailla. Sähköisesti. Mä en oikein tiedä. On. Joo. Löytyykö ihan kastehanke nimellä? Ei varmaan sillä löyty vaan että jos tätä koen itse olevani tekijä, jos sen laittaa. Okei, hyvä. Sillä varmasti. Joo. Mä oon joskus yrittänyt hakea sitä, mutta mä en ole löytänyt, mutta mä en ole varmaan käyttänyt sitten. Joo. Niin se on se erilainen kuitenkin, että sen tosiaan niin Google kyllä löytää. Joo, hyvin. Eli koen itse olevani tekijä, niin se on se julkaisun se pääotsikko. Joo. Jep. Teistä osa oli tätä keskustelumattoa käyttänyt. Joo. Ja tämähän on siis, Susanna tästä jo puhukin oikeastaan ne tärkeimmät asiat, että tämä on sellainen tekniikka, että tämä on suhteellisen helppo saada niin kuin se perusjuttu haltuunsa. Tätä on niin kuin aika vaivaton lähteä kokeilemaan. Kyllä siinäkin voi vähän yritystä ja erehdystä tulla, ja siinä on joitakin mun mielestä aika tärkeitä asioita, mitkä tuli tuossa Susannan esityksessäkin jo, mutta että haluan vielä korostaa niitä, että tämä menee siis rakenteeltaan sillä tavalla, että kun meillä on näitä pahalta haisevia kynnysmattoja, niin, mitkä sitten myös niin kun rupeaa täältä pikkuhiljaa rapiseen tämä muovi pois. Mutta kyllä nämä nyt ihan, niihin tarttuu nuo kuvat hyvin. Ja jos te joskus teette kuvamateriaalia, vaikka jotain ihan pienimuotoista, niin muistakaa aina, että kun nämä on pehmeitä nämä matot ja erilaiset alustat, niin aina se tarran kova puolisko tulee tähän kuvaan, eli kova kuvaan, niin sitten se tarttuu myös näihin pehmeisiin materiaaleihin. Joo, eli meillä on aina joku teema, mistä keskustellaan. Tuossa esimerkissä se on toi pelot, ja se voidaan se teemakuva laittaa johonkin sopivaan paikkaan, esimerkiksi tonne alle. Ja sitten siinä on se asteikko. Tuossa on nyt tuommoinen kaksiportainen asteikko, että mua pelottaa, ja nämä asiat ei ole mulle pelottavia. Tämä on itse asiassa aika vaikea teema nyt niin kuin esimerkkinä, mutta joka tapauksessa jonkun kanssa tätä on tehty. Ja toi asteikko on semmoinen, että sen kanssa mun mielestä pitää olla aika tarkka, koska se on semmoinen yksi kohta, että missä voi tulla siitä asiakkaalle se semmoinen väärinymmärrys, että mitä tämä nyt tarkoittaa. Tarkoittaako tämä sitä, että mä saan noi asiat? Tarkoittaako toi sitä, että noi ei kuulu mulle tai jotakin. Eli siinä pitää olla tarkka, ja se on myös semmoinen, mitä niin kuin joutuu monesti harjoittelemaan, että kun tässä oli, että ei tämä kaikille, tämä systeemi ei käy. Että pitää olla joku niin kuin haju siitä, että mitä kuva tarkoittaa. Niin että siinä tietyt semmoiset kognitiiviset valmiudet täytyy olla. Mutta että on myös niin, että näitä on sitten harjoiteltu joidenkin hyvin konkreettisten asioiden kanssa ensin, että ennen kuin mennään vaikeampiin asioihin. Mutta se, että onko se, että pelkään, en pelkää, haluan, en halua. Ja monesti näissä haluamisjutuissa on se, että tulee sitten se väärinkäsitys, että no nyt mä sitten saan noi asiat, mitä mä haluan. Osaan. En osaa, tarvitsen, en tarvitse, ja sitten voi olla niitä välimuotoja myös tuossa. Mutta tämä on yksi semmoinen, missä pitää olla tosi, tosi tarkka. Ja sitten kun käytetään joskus niitä, täälläkin on vähän nyt ikävästi
ikävästi niin kuin mielipiteiden kohdalla käytetty punaista ja vihreitä väriä, niin mä en oikein tykkää siitä, koska näillä on helposti myös sit semmoiset merkitykset, että nämä on niin kuin sallittuja ja nämä on jotenkin kiellettyjä. Että tämä on mun mielestä semmoinen, mihin on vasta niin kuin viime aikoina ehkä kiinnitetty enemmän huomio, että ei käytä niitä liikennevärejä tämmöisissä asioissa, missä on mielipiteistä kyse. Koska ne voi olla sitten vähän semmoisia niin kuin arvolatautuneita, sanoisko. Ja sitten samoin myös, että kun on ainakin PCS:ssä on olemassa se joo, iloinen naama ja sitten ei, surullinen naama, niin ne on myös vähän semmoisia niin kuin kyseenalaisia, koska ei välttämättä nyt liity tähän keskustelumattoon, mutta jos me niitä käytetään niin kuin semmoisena joo, ei vastauksina, että jos mä vaikka kysyn sulta, että onko sä kipeänä? Ja sitten sä vastaat, joo, olen, tai on kissa kuollut. On, joo. Niin, että joo ja ei, ne ei ole tunnevastauksia. Ja sitten näissä kuvissa ne on helposti niin kuin yhdistetty, linkitetty yhteensä. Että niissä kannattaa olla semmoinen, että vähän funtsata, että joo. Ja tosiaan niitä välikohtia voi tuohon skaalaan sitten laittaa sen mukaan, miten on tarvista ja miten ihminen ymmärtää ne. Mutta esimerkiksi tämmöinen kuvasto, jonka tuosta nyt nappasin mukaan, niin joulu. Joulu on ihan kohta. Mä laitoin nyt sen aihekuvan tuonne alas. Niin se toinen semmoinen tärkeä juttu, mikä tuli tuossa Susannan kohdalla, on se, että yksi kuva kerrallaan. Että jos me keskustellaan joulusta, niin sehän on monesti semmoinen köntsä, että on se nyt kiva, että se joulupukki tulee ja kinkkua syödään, mutta se voi olla aika semmoista suppeeta se keskustelu, varsinkin meidän asukkaiden kanssa. Niin se, että se muisti kuormittuu mahdollisimman vähän, että ei tarvitse ottaa koko könttää haltuunsa, vaan voi miettiä ihan niin kuin yksi asia kerrallaan, että mitä mieltä sä oot tästä joulupuurosta. Ja mulle on ollut vaikeaa se silloin alkuvaiheessa, kun tätä opetteli, niin ihan siis sillä lailla huomaamatta saattoi niin kuin johdatella sitä kysymystä, että kun siinä pitäisi olla mahdollisimman neutraali. No hei, katos, tässä on tämä joulupuuro, eikö se olekin hyvää? Että ei niin, älkää tehkö niin, vaan ihan, että mitä mieltä sä oot tästä? Ja monestihan mun kokemus on ainakin se, että jotkut asiakkaat niin vaan ihan niin kuin osoittaa paikkaa, että et tai sitä asteikkokuvaa laitetaan täältä nyt. Vaikka tämä ikävällä vihreällä ja ikävällä punaisella tykkään, en tykkää. Että ne vaan niin kuin osoittaa se, että joo, et tykkää. Taikka sitten ne voi näyttää omalla peukulla esimerkiksi. Ja sitten kun se on monesti niin kuin voi olla hankalaa heille, kun he eivät tottunut siihen, että heidän mielipidettään kysytään. Niin ei ne osaa laittaa, tai niin kuin, että se vaatii semmoista harjoittelua, että et ne niin kuin saa ihan itse laittaa sen kuvan siihen haluamalleen kohdalle. Muistan yhden semmoisen liikuntavammaisen, hyvin vaikeasti liikuntavammaisen naisen, jolla on siis on nyt semmoinen 50, mutta siis ihan koko ikänsä asunut laitosympyröissä, kunnes sitten on itsenäistynyt tuossa viimeisen 15 vuoden aikana, niin kyllä mä muistan, että hänen kohdallaan oli pitkään se, että hän ei niin kuin oikein osannut sitä omaa mielipidettään sanoa. Että aina niin kuin jos jotain kysyy, niin hän niin kuin jotenkin katsoi, että minkälainen vihje tuolta toiselta tulee, että mitä hänen odotetaan vastaava. Että semmoisia niin kuin vähän, että no vastasin mä oikein. Vastasin, kun mä väärin. Et, kyllä siinä se on vuosien työ ollut siitä, että hän on nyt asuu Lahdessa ja käyttää tulkipalveluja ja on hyvinkin innokas ilmaisemaan omia mielipiteitään, mutta että on ollut vaikeaa oppia pois siitä sellaisesta opitusta avuttomuudesta, kun kaikki on kumminkin tehty valmiiksi ja sitten odotettu, että ihminen on tyytyväinen ja et kai sä nyt, ei kai sulla nyt mitään sen kummempaa tässä ole. Joo, eli yksi kerrallaan ja niin, että ei johdatella ihmistä. Kysytään se, että mitä mieltä sä oot tästä? Joo, että se on niin kuin yksinkertaisuudessaan tämä, mutta et just toi, että siinä on pikkusen sitten semmoista huomioitavaa. Lähinnä siinä omassa tavassa kommunikoida ja olla vuorovaikutuksessa.
Joo, ja tämä siis ei ole kommunikointikeino sinällään, että ei voida ajatella, että ihmisen kommunikointikeino on keskustelumatto, vaikka kyllä mä semmoisinkin lausuntoihin olen törmännyt. Mutta tämä on enemmänkin tämmöinen niin kuin keskustelun, tukikeskustelulle, asioiden suunnitteluun ja just tämän oman näkemyksen selvittämiseen. Joo, tämä on nyt itse asiassa Etevaa koskeva dia. Meillä on meidän Etenetissä, eli Intrassa, niin on aika paljon näitä erilaisia keskusteluteemamateriaaleja. Et jos te laitatte hakukenttään sanan materiaalit, niin sieltä pitäisi tulla näitä näkyviä. Siis kommunikointiin liittyvää kuvamateriaalia. Et sitä on meillä nyt aika paljon. Ja lisääkin laitetaan sitä mukaan, kun keritään, mutta mä en tiedä, miten Papunetissa oli jonkin verran. Joo. Joo. Jep. Hei, kohta päästään syömeen, niin saanko mä kysyä yhden välikysymyksen, vaan kun sanoit, että se hymynaama, surunaama on huono siihen kyllä tai ei, niin mitä sä suosittelisit? Onko se peukku? Joo, jos ihminen ne hahmottaa, mutta monesti hahmottaa kyllä. Joo, jotkut hahmottaa, että siinä on kirjoitettuna, joo, ei, ne on, mutta siis joka tapauksessa. Että. Ja silloinhan ollaan jo, ihminen on kielen kehityksessään aika pitkällä, kun pystyy vastaamaan joo, ei kysymyksiin. Joo, hei iltapäivällä tosiaan saatte tarkemmat ohjeistukset sitten näihin meidän työpajoihin tietenkin. Ja siinä tullaan käyttämään tätä kuvat palvelusuunnittelun tukena yhdessä pisteessä. Ja sen verran tästä mainitsen ennen kuin mennään syömään. Oliko se niin, että tämä ei ole ihan kaikille tuttu? Vai onko? Joo, Papunetista tämä löytyy. Niin tämä on rakennettu tosiaan sellaiseksi, että nimenomaan tuon keskustelumaton kanssa tätä voidaan hyödyntää. Täällä on näitä asteikkokuvia, just näitä joo, ei, osaan, en osaa, haluan, en halua. Sitten täällä on myös tämä en ymmärrä, joku on hyvä, huono. Ja sitten täällä on myös tämmöisiä tunnekuvia jonkin verran. Ihan tämmöiseen aikaan liittyvää, että missä ollaan menossa. Mitä viikonpäivää, kuukautta. Ja sitten täällä on otsikot näihin palvelusuunnitelman kohtiin, eli niihin aihepiireihin, osa-alueisiin. Ja täällä on käytetty sitten tuommoista värisignaalia, eli esimerkiksi pukeutumiseen liittyvät kuvat, niin ne on tämmöisellä vihreällä reunalla. Ja lisäksi täällä on sitten tämmöinen nipsu, jossa lukee pukeutuminen, ja siinä on sama kuva. Ja sieltä näkee sitten näitä niin sanottuja sisältökuvia. Niitä on aika vähän tässä, mutta sitten joissakin aihepiireissä on pikkusen enemmän, esimerkiksi tuo vapaa-aikaharrastukset ja niin edelleen. Ja näitähän, kukaanhan ei estä näitä sitten tekemästä lisää, mutta et näillä kumminkin pärjää jo jonkin verran ainakin pystyy tukemaan sitä keskustelua. Mutta tätä harjoitellaan iltapäivällä. Ja joo, oikeastaan tässä se onkin, niin iltapäivällä saatte sitten konkreettista harjoittelua. Nyt syömään. Kiitokset. Kiitos paljon.